Tän on erot nyt vielä kärki kolmikon osalta läpi. Loppujen lopuksi maalissa Jenson Button 9,7 sekuntia Schumacherille jääneenä. Ja Juan Pablo Montoya 11,9 sekuntia Buttonista, eli 21,6 sekuntia Michael Schumacherin perässä. Ja rutiiniluonteiset Ferrari-juhlat ja tietysti Imolassa kotiradalla on erittäin mukava juhlia. 35-vuotias Michael Schumacher ajoi siis uransa 74. voiton. Ja pisteitä tällä hetkellä uralla kasassa 1078, ja se on aivan huikea. Aivan huikea määrä. 4 kilpailua, 4 voittoa Schumacherin osalta. Tämän kauden saldo. Jenson Button nousee myöskin nämän pisteessä kohisten, kun tässä nähdään noita autoja kisan jälkeen, kun palkintopallilla alkaa olla valmista. Ja tuttu hyppy sinne ykköskorokkeelle, Michael Schumacher tuulettaa. Jenson Button myöskin iloinen mies. Ja kuuntelemme tässä vaiheessa voittajan kansallislaulut.